Yes. Jos joku on kiinnostunut työpaikoista, työn tekemisestä, työllistämisestä, niin silloin kannattaa ehdottomasti tutustua Sirpaan. Tämä rouva on semmonen, joka on ensinnäkin yrittäjä. Hän on Suomen yrittäjien valtakunnallisen hallituksen jäsen, eli siis yrittäjyyden puolestapuhuja ja edunvalvoja. Toisaalta hän on yrittäjä myös itse, eli tietää sen, kuinka ihmisiä palkataan töihin, mitä pitää tehdä, jotta palkkaaminen olisi mahdollista, mitä pitää tehdä, että yrittäjän työ ja kannustavuus olisi kohdallaan niin, että me saamme oikeasti sitä leipää, josta se hyvinvointi syntyy. Sirpa on vuosia tehnyt töitä pitkäaikaistyöttömien ja nuorisotyöttömien työllistämisen vuoksi oman yrityksensä kautta. Eli hän tietää todella sen työllistämisen ja työnteon monelta kantilta, kuinka työllistää ihmisiä, kuinka olla yrittäjänä ja minkälaisia keinoja voisimme käyttää aidosti, että myös ne ihmiset, jotka ovat vaikeasti työllistyviä, voisivat saada elämän syrjästä kiinni ja työn syrjästä kiinni. Sirpa on monialainen ihminen, joka persoonassa yhdistyy semmoinen luovuus, välittämisen vastuu ja tämmöinen tolkku. Eli että tehdään asiat hyvin, keksitään uusia ratkaisuja, niin silloin se yrityskin pärjää ja silloin siitä riittää leipää meille kaikille. Jos siis työ kiinnostaa ja työnteko kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa tutustua Sirpaan. Mä oon tosi iloinen siitä, että tämmönen järjestöaktiivi työllistäjä ja yrittäjä on kokoomuksen eduskuntavaaliehdokkaana Pohjois-Savosta. Tämmöistä ihmistä ja tämmöistä osaamista tarvitaan eduskuntaan. Politiikka on aina ryhmätyötä, aina tarvitaan tukimiehiä ja naisia, sen takia tuu Sirpan tukiryhmään mukaan.